Ei toi kyllä ihan terveeltä tuo moottori kuulosta. Joku tuolla vinkkuu aika ikävästi. No niin, nyt syttyi ensimmäinen merkkivalo. Tuliko huijatuksi? Pikkusen on tuollaista pintahometta päässyt tänne autoon. Ihan lorina tuolta kuuluu. Kuvissa näytti tosi hyvälle. Muuten hienoa, kun toi pakoputki vähän vuotaa, niin tulee komeammat äänet. On tää peli. Jämypeli. No ei jämyksi voi sanoa, mutta tää on mun uusi kesäauto. Vähän valo päässyt tuollain himmeneen jo tosta. Kolhu löytyy ovesta ja eihän tää helmat näytä kovin pahalta. Nää on kyllä aika sliksit on nää. Uima-allas poistuu. Täällä on pikkusen päässyt home tulee tänne. Joo, ihan jees. Huolehittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Nyt ollaan tässä menossa auton ostoon rouvan kanssa, mutta ei rouvalle autoa. Ei olla menossa rouvalle ostaa autoa, vaan nyt mennään ostamaan, miten se nyt sanoisi, mulle kai se sitten tulee. Mun tarpeisiin tulee nyt auto ja se on polttis. Mitäs siihen sanotte? Kyllä mua vähän jännittää suoraan sanoen nyt. Ja siis ei tiedä vielä tuleeko kaupat, mutta se nähdään kohta. Nyt on hakusessa sellainen alle pommin tonni, ei kun alle tonnin pommi. Huomaatteko te kuinka jännittynyt mä oon? Mä oon vähän hakenut tuolta nettiautosta nyt sellaisia, siis katsonut, pistänyt hakuehtoihin vaan nettiautossa, että katsastettu kesäkuussa 24 tai jälkeen ja miten se on, liikennekelpoinen. Eli sellaisia, joilla pystyisi nyt ajaa muutamasta kilometriä. Sinne tuli 35 000 autoa siihen listaukseen, niin melkein kaikissa, sit kun alkaa lukea ilmoitusta, niin no tästä puuttuu puristukset kolmosmännästä, jarrut ei toimi, kulkee vain taaksepäin, niin kuin ihan tämmöisiä ihmejuttuja. Et mä jotenkin ainakaan kehtais laittaa autoa. Sitten oli yksi, mä soitinkin siitä, se oli tuolla Hollolla, se olisi ollut siistin näköinen auto ja bensatankin täyttöputki vuotaa, että sitten täytyy tankata sellainen niin kuin letkun kanssa ja syyläri vuotaa. No milläs mä nyt sitten ajan semmoisen auton 300 kilometriä, jos se vuotaa sen verran, että myyjä sanoo, että kyllä sillä voi ajaa vaikka Lappiin, jos täyttää aina sitä vettä. Niin voihan sitä vaikka työntää sen auton sinne Lappiin suoraan mennä. Että aika kirjavaa on toi myyjäporukka tuolla, että selvästi myöskin niinku kuulee niistä, että ei ne niinku sillä ehkä omaansa on myymässä, että ne on jotain pikkujoppareita siinä tekee pientä sivubisnestä, että on tullut vaihdossa johonkin toiseen autoon sitten se kyseinen auto, että vähän semmoista se tuntuu olevan. Katsotaan nyt minkälainen tästä yksilöstä ja myyjästä sitten paljastuu, kun tätä mennään katsomaan. Mutta tää oli vähän, oliko se 599 oli tässä sitten pyynti nettiautossa. Tää pitäisi olla Peugeot 307, joo. Ja katsotaan nyt sitten millainen helmi sieltä paljastuu. Ja mähän en tietenkään lähtenyt ihan soitellen sotaan, vaan tein vähän pohjatyötä tämän videon sponsorin Car Verticalin kanssa. Ja mä kävin itse asiassa katsoa netistä jo muutama autoja. Tässä on nyt yksi esimerkki tämmöisestä Car Vertical raportista, eli tämän avulla voi varmistua, ettei sillä autolla ole mitään sellaista hämärää historiaa. Ja täältä löytyy esimerkiksi nyt valokuvia silloin, kun se on ollut myynnissä tai kolaroitu, jos se on kolaroitu. Sitten tässä näkee, että onko se ollut taksina tai jossain muussa ammattikäytössä, onko se ollut vuokra-autona, onko sitten ollut jossain vaiheessa ehkä varastettu, onko ollut esittelyautona tai autokoulun ajoneuvona. Sitten täältä löytyy myös tämä, että onko se ollut varkaus kohdistunut siihen jossain vaiheessa, mutta tässä ei ole siis ollut näissä mitään, ei ongelmia. Mutta sitten täällä matkamittari-kohdassa, täältähän paljastuukin, että tässä kyseisessä 307 Pösössä niin on tapahtunut tällainen jännittävä pieni kilometrien väheneminen tuolla 2010-2011 vuosien välillä. Sieltä on hävinnyt yli 65 000 kilometriä matkamittarista. Sitten myöskin vahinkohistoria tälle autolle. Täällä on parikin juttu ollut. Vissiin pari kolaria vuonna, tämä on ollut 2008 ollut
huono vuosi tälle autolle. Mutta sitten tämä meidän kohdeauto 307 Pösö, siinä näyttää kaikki vihreältä, että ei ole ollut taksi eikä muutenkaan ammattikäytössä, ei ole ollut ilmoitettu varastetuksi. Matkamittari on mennyt ihan noin 10 000 vuodessa tullut aika tasaisesti. Tuossa on 2008-2014 sillä välillä puuttuu kyllä noita tietoja, mutta ei siinä ole mitään sellaista dippiä tullut, että katsastus ok, ei ole mitään vahinkojakaan eikä ollut luonnonkatastrofeissa. Tähän me kyllä uskalletaan lähteä sitten mukaan, mutta jos sä haluat tarkistaa sun kohdeauton tiedot Car Verticalilla, niin käytä koodia BO 3 O:lla tai sitten käytä tuossa alla olevaa linkkiä, niin niillä sä pääset sitten saamaan 20% alennuksen tästä Car Vertical-palvelusta. Täytyy sanoa, että voin kyllä ihan vilpittömästi suositella. Tämä poistaa aika paljon jännitystä siitä auton nostosta, kun tietää, että siellä ei ole mitään sellaista kovin synkkää historiaa sitten takana ja voi tehdä nämä kotityöt jo vähän etukäteen, eikä tarvitse luottaa siihen myyjän sanaan sitten ihan niin paljon, kun täältä löytyy dataa ihan niin kuin monista maista. Käytä koodia BO, niin saat 20% alennusta tai sitten linkki tuolta alhaalta. A few moments later. No niin, nyt me ollaan tehty tässä just kaupat. Kyllä. Tässä oli pieniä puutteita, toi pakoputki vähän roikkuu tuolla. No joo, kyllä. Se vähän roikkuu siellä niin, että tää on vaan tullut, tää on niinku vuorokauden ollut mulla tää auto, että mä sain vaihosta niin Joo. laitoin tuohon nettiautoon sen niin, että joku ostaisi sen sitten. Hetihän se meni. No heti vuorokauden sisällä. Siis kyllä. kun mä etin tällaista niin kuin mahdollisimman halpaa, se piti olla katsastettu, että on toukokuuhun asti katsastus Joo. ja sitten että se on liikennekelpoinen. No tää oli vähän siinä, että Siellä onko tämä rajamailla. liikennekelpoinen. Toi pakoputki jännittää ehkä eniten, mutta jos mä pääsen sinne himaan, niin mä saan siellä fiksattua sen kyllä. Kyllä sä pääsit sillä kotiin. Ei mitään ongelmaa. Se kukkanaru pikkusen. Kyllä sillä pääsee, että ei mitään hätää. Täytyy ajaa jotain pikkuteitä vaan, niin sitten... No joo, ei tarvitse vuoria pitkin ruveta ajamaan. Joo. Ja haluatko paljastaa kauppahinnan? No itse, haluatko sä kauppaa? Mä voin kyllä paljastaa, koska luultavasti se tulee ihan siihen kansikuvaakin. Joo, paljon tää nyt maksoi 400 €. 400 € tehtiin kaupat. Joo. Nopeat ja hyvät kaupat. Nopeat ja hyvät kaupat. Mut hei, kiitos vielä. Ei mitään, kiitoksia sulle. Jees. Ajele nätisti. Mä ajelen nätisti. Ja ajele kumallat nyt. Joo. Ei mitään, kiitoksia. Morjes. Kaikki hyvä. Samoin. No niin, sinne lähti myyjä ja sitten meillä alkaa jännittävä kotimatka. Katsotaan vieläkö auto lähtee käyntiin. Avaimia tuli ainakin hirveän nipullinen. Auto lähti käyntiin, meillä on vakuutus. Nyt se alkoi heti vinkumaan, helvetti. Osaankohan mä ajaakaan manuaalilla enää? Vähän se kolisee se pakoputki siellä, mutta katsotaan nyt miten tässä käy. Jarrut tuntuu ihan hyvälle. Siis mä käytiin pikkukoeajolla tossa pihassa ajettiin, koska ei ollut silloin liikennevakuutus voimassa. Mut nyt on liikennevakuutus ja kaikki pitäisi olla kunnossa. Ja kokeilin, että kaikki 4 vaihetta, vaikka tässä on 5, niin 4 vaihetta nyt ainakin toimii, niin ei pitäisi olla sen puoleen sit ongelmaa. Täytyy ajaa kyllä tosi varovasti, koska se pakoputken viimeinen pää, niin se on kukkanarulla kiinni siellä takaluukussa. Oi vitsi. Tää on ihan pikkusen on sellaista homepilkkua joka puolella täällä, mutta ei haittaa. Se on ihan hyvä. Takana tuleva autoakin naurattaa, kun se katsoo mun pakoputkea. Täytyy vähän miettiä, että mitäs kautta sitä oikein menisi. Jos tää tiputtaa tuon pakoputken, niin sit meillä onkin... Tai kaikista pahinta, että jos se niinku silleen putoo vähän ja alkaa raahaamaan tuolla maata pitkin, niin se on se helvetin olo. Mut ehkä me nyt sitten katsotaan nyt. Ei toi kyllä ihan terveeltä tuo moottori kuulosta. Ja lämpötila on jo 70. Voiko toi pitää paikkansa?
On ajettu jo 0,5 kilometriä ja lämpötila nousee. Onneksi meillä on himas traileri sitten, jos tarvii lähteä hakemaan. Joku tuolla vinkkuu aika ikävästi tuolla. Se ei kuulosta ihan terveeltä, olisiko niinku laturi tai joku semmonen. Tai vesipumppu tai joku, mut ei haittaa. Jos nyt kestäisi 150 kilometriä, niin sitten olisi täysin palvellut tää auto. No niin, nyt syttyi ensimmäinen merkkivalo. Se joku punainen merkkivalo sinne syttyi, joku tommonen luistonestotyyppinen ratkaisu. Tuliko huijatuksi? Mut ihan hyvä tuntuinen ohjaus tässä on, ettei niinku vähän semmonen, miten sanois, keskittää tosi hyvin, mutta vähän sellainen kuminauhamainen tai semmonen aika jännä. Ei nykyautoissa ole kyllä tämmöinen. Ja renkaat oli tosi loppu. Ne on ihan sliksit tuolta. Varsinkin nuo eturenkaat, että niille ei kyllä vesisateessa paljon viittisi ajella, mutta toivottavasti ei nyt tarvi ajella. Ja varmaan voi valita itse nyt tämän kelin, koska tällä sitten suorittelee sen matkan. Eli mä oon ostanut tän yhtä käyttötarkoitusta varten tän auton ja siihen sisältyy vaativa matka, noin 150-140 kilometriä. Ja sitten päästään itse asiaan ja katsotaan, mitä tämä auto on syönyt ja mihin tästä on sitten enää. Täällä on nyt ajettu aika paljon, se oli jotain 200, en mä edes muista. Ja nyt toi mittarikin hävisi tuosta. Ei ole nopeus. Eiku tuo, 254 732 kilometriä on ajettu ja puoli tankki on bensaakin, että voi olla, ettei tarvitse edes tankata. Ei nämä polttomoottoriautot, näillähän pääsee tankillisella aina 1000 kilometriä. Joo, joku merkkivalo sinne syttyi heti. Ei tarvinnut kauas mennä. Mites, toimiskohan tuo radio? Voitais kyllä pysähtyä johonkin vähän vielä katsoa tätä autoa tarkemmin. Niin näette millainen herkku tää on. Siis kuvissa näytti tosi hyvälle. Mä en huomannut, että toi takavaimentaja oli tosiaan vedetty narulla kiinni. Ja jarrut toimii kyllä hyvin, eikä tunnu, että niinku puoltais mihinkään. Ei paha, ei paha. Kakkosellakin lähtee ihan niinku tosi hyvin lähtee. Alkaa uskaltaa jo kierrättää yli 3 tonnia. Ei ole lämmöt onneksi noussut tosta. Tohon ne on jäänyt 80. Toistaiseksi niinku normaalin rajoissa. Mutta tommonen aika sairas ääni kuuluu tuolta konepellin alta. Joku laakeri siellä on varmaan ihan loppu. Kuulostais niinku tuollaiselta apulaitehihnan mukana pyörivältä korkean nopeuksiselta laitteelta, eli vesipumppu tai laturi luultavasti. Voi olla joku ohjaustehosti. Tai tässä oli ilmastointi. Katsotaan, toimiiko ilmastointi. Kattokaas, kun ainakin valo syttyi palamaan. Pikkusen on tuollaista pintahometta päässyt tänne autoon moneen kohtaan, mutta ei haittaa mitään. Ei haittaa. Ja vitonenkin toimii todistetusti. Hyvä tästä tulee. Pitäisköhän tää pestä ja puunata? Kyllä mä luulen, että se olisi ihan hyvä tehdä. Sellainen pieni putsi. On se hieno tulla ajamaan tätä kotikylän raittia tähän kivistöön tällaisella komialla pösyllä, niin näyttää tutuille, että maailmalla on menestytty ja mikähän lorina tuolta kuuluu. Maailmalla on menestytty ja tässä on nyt todiste siitä. Nyt muuten mennään tonne vanhalle tielle ja katsotaan, että meneekö tää 80. Pikkusen jännittää toi pakoputken kolina tuolla, että putouksen.
Eli nyt havaittuja ongelmia. Pakoputki meinaa pudota hetkenä minä hyvänsä ja joku vinkuu tuolla konehuoneen puolella. Eihän sit tietenkään koeajolla huomannut ja enpä tiedä olisiko vaikuttanut vaikka olisin huomannut. Kumminkin tää niinku kulkee ihan silleen terveen paperit tuntuisi olevan niinku voiman puolesta. Onhan se kiva välillä ajaa polttiksella, kun niinku joutuu todellakin ajamaan, joutuu vekslaa vaihteita ja käyttää polkimia aktiivisesti. Ja tässä on sellaista tekemisen meininkiä, että kun pääsee kotiin, niin tietää ajaneensa. Ei ole sellaista, että auto määräilisi kaikkea, vaan minä määrään tässä autossa, että millä vaihteilla mennään. Nyt mennään muuten jo melkein 80 ja kaikki tuntuu edelleen ihan suht hyvälle. Pelottavan lähellä ajaa vaan toi takana tuleva, jos se pakoputki putoo, niin ehtiikö se väistää? On tää peli. Onks mä maininnut? Oon mä varmaan maininnut, että mun ensimmäinen autohan oli 205 Peugeot ja tää on nyt 307. Tää on vähän isompi ja vähän isompi toi tavaratilakin ja siellä on muuten nastarenkaatkin. No on siellä ainakin muutama nasta jossain renkaassa, että renkaat joissa on nastoja, paikkapaikoin nastoja. Hyvinhän tää kulkee, ei mitään ongelmaa. Tehot on tallella ja ohjaus on jämäkkä. Tosi hyvin keskittää kyllä tää ohjaus. Ei mitään sellaista klapin tuntua. Ja itse asiassa ratti on myös yllättävän suorassa. Siis monessa uudessa autossakin on ratti vinos, mutta tässä ei oo. On tää peli. Ja eihän meillä ole mitään hätää, jos tää auto hyytyisi. Jos Peugeot hyytyisi tielle, niin ei mitään hätää, koska meillähän on Peugeot Assistance. Siinä on varmaan joku numerokin, mihin voidaan soittaa. En mä usko, että tästä tulee mitään ongelmia. Tää vaikuttaa niin jämypeli. No ei jämyksi voi sanoa, mutta tosi sellainen, nyt mä tiedän, tää ohjaus on jäntevä. Se on sellainen tosi jäntevä. Siis erittäin voimakas tää keskittäminen tässä. Pikkusen on tuollaista hioutumaa tuossa tuulilasissakin, mutta ei se haittaa. Ei ole halkeamia. Se menisi vielä katsastuksesta läpi. Ei niin pahoja hioutumia kuitenkaan. Toistaiseksi vaikuttaa ihan hyvälle. Siis riittävän hyvälle. Ei tällaisen pommin kyllä niinku kauan viittis ajella, mutta yhden reissun täällä pystyy luultavasti vielä heittää. Nyt varmaan sitten olette miettinyt siellä, että minkä ihmeen takia mä hankin tällaisen polttiksen. Ja voi olla, että mä en kerro sitä vielä tässäkään videolla. Se selvii sitten varmaan sen. Niin ehkä mä teen vielä yhden videon, kun mä ajan tän auton sinne kohteeseen, koska se voi olla aika jännittävä reissu. Siinä voi maisema vaihtuu vähän hitaammin. Toisaalta ei ainakaan tule lataustaukoja. No itse asiassa bensan määrä on jopa ehkä vähän noussut. Meillä on niinku, mitähän tuolla olisi, puoli tankkia 1/8. Eli 6, no jotain sinne päin. Niin yksi kriteerihän mulla oli siinä vielä siinä auton valinnassa, että se ei saisi olla kovin kaukana. Ja tää oli ihan erittäin sopivasti tuossa 20 kilometrin päässä Vantaalla, niin no tietysti jo loppukohdetta ajatellen, niin tää on aika kaukana, mutta ei nyt mennyt koko iltaa tässä hakuhommassa. Ei tässä mennyt kuin ehkä 1,5 tuntia. Hei, lämpömittarikin toimii. 5 astetta on ulkona lämmin. On muuten hienoa, kun tuo pakoputki vähän vuotaa, niin tulee komeimmat äänet. Voi ilmoittaa naapureille, että nyt on böömies. Ei ole enää böö-töpselimies, vaan nyt on böö-bensamies tullut kotiin. Ei ole enää kuin viimeinen alamäki, että jos nyt ei jarrut petä, niin ensimmäinen etappi on saavutettu ja sitten otetaan pieni katsaus tähän autoon. Kyllä me nyt päästiin ihan kirkkaasti kotia. Lämmöt pysy 80, no hätä. Hyvin toimii ja kytkin toimii hyvin, jarrut on jees. Ui.
ja meinasin ajaa ojaa. Ehkä sieltä vähän tulee kylmää ilmaa, en tiedä. Ehkä se vähän yrittää, no ei kyllä kovin paljon. Käsijarrukin on tosi tämäkään tuntunut. Eikö se oo komea? Tää on mun uusi kesäauto. On se hieno. Hyvä värinenkin. No niin, nyt otetaan pieni katsaus pösöö. Tämähän on siis tällainen viisiovinen ja ihan tälle äkkiseltään katsottuna tosi siistin näköinen. Mä oon nähnyt paljon ruosteisempiakin. No siis nämä on aika hyvin fiksattu, mutta yleisilme on ihan siisti. Paljon täällä on tällaista pientä kolhua, on niin kuin ovessa löytyy. Kaikenlaista kolhua löytyy ovesta ja tuollakin on vähän ruostetta tuolla takaluukun reunassa. No toi on kyllä kaikista pahin toi pakoputki nyt, sille pitää jotain tehdä. Täällä on vähän ottanut ihottumaa ja tää on sellainen tyypillinen pösöjen kohta. Mullakin oli, ei kun se oli se Ford Puma, niin siinä oli tuossa samassa kohti alkoi ruoste. Eihän tää helmat näytä kovin pahalta, ainakaan näin kaukaa katsottuna. Sielläkin on vähän kolhua kuskin ovessa. Renkaat on ihan sliksit. Äläs nyt poika ala koputtele meisselillä. Konehuone näyttää ihan suht siistille. Tää varmaan vinkuu laturi tai joku muu laakeri tuolla apulaitehihnalla, mutta ihan näytti niinku öljyt on niinku mustat. Ei oo mitään vesitiivistymää tuolla ja öljykin näytti olevan, kun mä katoin tuolla lähtiessä. Ei oo sen puoleen hätää. Ihan suht siisti tää konehuone. On tää nyt vähän likainen, mutta ikää ja kilometreihin nähden, niin jäähdytin neste on vähän vähissä, että sitä voisi vähän lisätä ennen kuin lähtee koitokselle. Katto on ihan hyvässä kunnossa. Katto on vissiin ihan naarmut. Taas tänne takakonttiin. Kaikki luukut toimii. Täällä on nämä niin sanotut nastarenkaat. Ei ole ihan hirveästi nastoja jäljellä. Siellä on niskatukea. Tässä on joku tällainen sydämi, millä sen saa sitten laitettua pyörän eteen. Sitten täällä kuuluu jotain ihme loisketta. Täällä on varmaan vettä jossain ihan hitokseen. Voiko täällä olla joku kannu? No, kun tuo varapyöräkotelo, se on täynnä vettä. Katsotaan. Täytyy hakea hanskat nyt. Ui, putos kamera. Tää on ihan täynnä vettä tää. Sen takia tää on niin homeessa. No niin, täältä se loiske kuuluu tuolta ajon aikana. Tää on ihan täynnä vettä tää varapyöräkotelo, että jostain vuotaa. Tiivistä näyttää kyllä ehjälle, mutta sinä vois vaikka porata reijän, niin saisi sen sitten. Vararengashan on ihan hito hyväksi kunnossa. Eikö täällä ole mitään tulppaa? Ihan kun se No, haetaas pura. Uima-allas poistuu. No niin, jatketaan tätä herkun katselua. Lukot toimii kyllä hyvin ja siis ovet. Että vähän ehkä saranat on. Ei tää kuskin oven sarana, niin ei tää tunnu sellaiselta. Vaikka onkin prässätyt peltisaranat, niin ei tässä nyt ei ole mitään klappia tässä. On se ehkä vähän, ihan vähän. Kuskin penkki yllättävän hyvin kestänyt. On tossa nyt pientä kulmaa ja likaa tietysti, mutta ei mitään pahempaa. Ja ratti on myöskin, onhan siinä tuollaista kulmaa sielläkin, mutta ei ollut ihan hirveän hyvällä pidolla tämä auto sisäpuolella. Mutta eipä tähän hintaan nyt voi tietysti muuta odottaakaan. Täällä on pikkusen päässyt home tulee tänne. Tää on ilmeisesti seissyt aika pitkään. Vähän homepilkkua joka puolella. Joo, ihan jees. Ja takapenkit on ihan homeessa. Kuskipenkki ei ole yllättäen homettu. Veikkaan, että toi vesi tuolla on sen homehduttanut. Pannaan vielä mylly käyntiin, kuunnellaan vähän mistä se vinkuminen kuuluu. Kyllä se täältä apulaitehihnalta kuuluu. Vähän valo päässyt tuolla himmeneen jo tosta.
Tarvitsisi vähän kiilotusta. Pannaan kansi kiinni. Ja vedetkin on tyhjentynyt melko lailla. Joo, radio nyt ei näytä toimivan, mutta muutenhan täällä on... Hei, täällä on... Mikäs tää on? Ja se on kaukosäädin tolle radiolle. Tästä joo. Pitää varmaan hommata CD, jos toi CD-soitin toimii. Valojen korkeussäätö. Tuuletin toimii eikä edes vingu. Takalasin lämmitin toimii, koska moottori ääni vähän muuttuu, kun kaikki säätimet tuntuu toimiva. Eihän tässä nyt paljon näitä säätimiä ole. Se on keskuslukko. Kuuluu ihan lupaavaa ääntä. Toimii lasin nostin. Toimii ainakin toi. Mitäs tämä? Onko tässä järkeä sit, jos ne jää alas, niin sit mä en saa niitä ylös. Joo, hyvin toimii. Eiköhän tää. No joo. Käypä peli tähän. Ehkä sitten ensi jaksossa selviää, että mihin me ollaan menossa. Mitä mieltä ootte? Oliko hyvä ostos tommonen vanha pösö? 307. 400 €. Kannattiko? Nää on kyllä aika sliksit on nää. Ei oo montaa milliä, pari milliä, jos on enintään kulutuspintaa. Tästä sitä sitten laitettaisiin sitä ainetta sisään. Toimiiko tää? Joo, sekin toimii. Siitä se ladataan. Käy kommentoimassa, mitä mieltä olet mun uudesta ostoksesta, ja voit myös laittaa arvauksen, että mitä sille nyt sitten, mikä sen käyttötarkoitus on. Sille on erittäin hyvä syy. Se selvii sitten myöhemmin. Kiitos kun katsoit. Käy kommentoimassa ja tykkäämässä ja käy tilaa kanavasta, vielä tilannut, ja palataan seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye!